It was the flash idea. Yep. Does anyone have funds? Heads down, guns up, get deadly. Aha, A-droppi näyttäisi olla. Spike down A. Hyväks jäi ympäri. Spike is A. One enemy remaining. Mies se sinun spit. Hyvä. Oliks niin jotain aseita? I'm over them. Onko? En tehnyt mitään koko roundin. Otin kyllä orbin. Tän kuollut. Au shit, niillä on oppirahat jo. Äsken säästi. Äsken säästi, me voittiin tää 2-0. No okei, okay, se oli varmaan se syy, miksi Chamber pystyi pitää sitä niin hyvin yksin. Koska me tultiin sieltä ihan vitun hitaasti. Se se on. Enemy suppressed. 30 seconds left. Siinä sai 101. Tuu, se on 101. I know exactly where. Ei vittu, tää oli kaartia. En mä tätä halua. Joo, se näytti vähän vandalit, mutta ei se ollu. Vittu perse. Tuolla on ulti, mutta se haluu selkeästi kattoo tän. No vittu, meillä on 3 oppii tää. Vittu, mä tuun sinne. Että ne on taitaa aloittaa. Flashbang. Missä se on se sova? Mä en mitään käryy. Mä oon tuolla näkyisin toi jossain tuolla se. Kato tää uori, voiks kattoo toisen? Nowhere to run! Varo. 30 seconds left. Voin katsoa tää syveri alapuoli, sä katso. Hyvä. You are a boulder. I am a mountain. Tää ammuitti ihan vitun pitkään, varmaan niinku koko teidän lippaat. Jostakin huostaan 14.
Sä et oo vielä kuollu ees. Mitä vittu sä oot vielä meidän Tom Fracker? What the fuck? No. Voi olla taas lopussa. Taas vedetty bot Tom Fracker. Jep. Niillä on vitu huonot aseet. I've got your trail. Genocidal. Spike planted. Loppi. Voi vittu, mä ulttasin! Mulla on jo oppi. Nyt voi tarjoa tässä sitä talua. Ei voi olla mitään. Ai sä ostit sen. Nyt sä et enää meidän Tom Fracker. Saakeli, meni ohi musta. No sä et tehny mitään Toran. Sä oot ihan sika hidas. Sä edelle. Joo. On mennyt. Ehkä onko se on mennyt. On mennyt. Sky. Spike down, B. Aika vaarallisesti me piikkasti. Sillä on oppi, ruru. Mä herätän tästä henkiin. No, ok. Kyllä varmaan kuolen tää. One enemy remaining. Ah, Sky kuoli. Joo, no, joku tappas. Vittu tätä. Vittu, ootko nyt löytää sitä perhettä? Vittu! Ne on se ollut champion Vandal. Ota sinne vaan pikku magic purkki. I can buy for you. Oh, come on! 6-0 vaan. Sä et ole enää meidän tukakaan edes. Sä et kuul kertaakaan. Tää on täys ekon. Sit toi sai se, ok. Oho, mä sain Astra. Literally. Nice. Ai vittu, se oli 8 ekon mulla. Lossi balssi sanon minä, miksi ne luovuttiin?